No hei taas. Kyllähän ne tiedätte, on mahtava saada postia. Ja jotkut teistä muistavat ehkä, mitä tuli viime vuonna. No, tuli sellainen älyautorata, Anki Overdrive. Ja totta kai peleille, leluille, asioille pitää saada jatko-osia, joten nyt on uuden Anki Overdriven aika. Anki Overdrive kerrotaan älyautorata, digitaalinen autorata. Rata, jossa ei ole ollenkaan uria, ei ollenkaan kaiteita. Älyautot tajuavat itse, millä kaistalla ne menevät, ohjaavat itse itseään siellä. Autoja ohjataan, ei suinkaan perinteisellä liipasin ohjaimella, vaan kännykällä tai tabletilla, Apple-laitteella tai Android-laitteella. Erittäin hauska, toimiva, mielenkiintoinen autorataratkaisu, ja nyt sitten mennään jatko-osan pariin, joka tuli tällaisena. Ajaminen alkaa tässä ihan koht puoliin, mutta otetaan ennen sitä vähän kuoria pois ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Ollaan mies ja revitään. Barbaarin elämä. Niin, tämä näyttää launch kit. Okei, eli täällä on ihan Overdriveen muutama ratapala. Aika jännä launch kit. Miksi tämä on launch kit? Launch kit, aivan hyppyri, kyllä. Mietin, että mikä ihmeen julkaisukitti tämä on. Että eikö tämmöisen pitäisi nyt kaiken tarvittavan pitäisi olla täällä laatikossa mukana, mutta aivan, tää on tämmönen ramppi, mistä autot hyppää. Vähänkö eeppistä. Sopii varsin hyvin tähän tämän jakko-osan teemaan, sillä tämähän ei ole ihan sellainen mikä tahansa perusrata olevinaan, vaan tässä on tarjolla jotain hyvin, sanotaan vauhdikkaampaa ja vinkeämpää. Eli Tule. Sillä tämä on Anki Overdrive Fast and Furious. Kyllä, juuri liitti niihin elokuviin liittyvä lisenssituote. Ja sieltä näkyy nämä kaksi autoa, mitkä ovat mukana. Eli elokuista tuttuja kaahailuvehkeitä, joilla päästään pyristelemään. Ja hauskaa kyllä, myös mobiilisovellus on päivitetty näiden mukaisesti. Eli se on niin kuin ikään kuin peliohjelma, joka on kaukosäädin. Niin kun ajetaan näillä autoilla, niin sieltä nyt puhuu nämä jäpät. Katsotaan, ketä se nyt olikaan. Oli se Vin Diesel, joo. Vin Diesel, Dom. Dom Hobby Letty Tay. Joo, näitä leffahahmoja, mutta Vin Diesel. Niin heidän ääniään kuuluu peliohjelmasta. He huutelevat ja kommentoivat, kun pelaaja siellä pistää kaahaten. No rai. Mitäs tällä sisällä on? Sisältä löytyy radanpaloja ja autoja totta kai, mutta millaisia? Miksi mulla on valojalusta tässä? Niin. Se vaihdetaan kamerakulmaa, niin näette vähän paremmin. No niin, siinä se on. Fast and Furious, Anki Overdrive. Jos ette muista, niin Ankihan on yhdysvaltalainen leluyhtiö, jonka tarkoitus on tehdä nimenomaan älyleluja. Nykyajan uudenlaisia älykkäitä älyleluja. Tämähän ei haluakaan tulla ihan noin vaan ulos. Tekoälyleluja. Ja sehän on hyvin kunnioitettava päämäärä, lähtökohta. Ja Anki Overdrive tosiaan oli hyvin mielenkiintoinen, hyvin fiksu tapa tehdä uudenlainen autorata. Digitalisoituja autoratoja on ollut ennenkin, mutta se, että tässä autoja, näitä mukavia pikkuvempeleitä, ohjataan langattomasti, se oli todellahan hyvä idea.
ja pelillistäminen toimi oikein hyvin. Ja se on hauska ja toimiva, ennen kaikkea toimiva. Autoja on kiva ajaa ja ne toimii ja rata toimii ja rata on tosi fiksusti suunniteltu, mietitty. Pakko ihailla. Tämä en olisi uskonut, että tämä voisi olla näin hyvä setti. Okei, tässä näkyy toinen auto. Tosi pieniä, kädenkokoisia. Ja toinen auto. Oikein söpö ja pieni. Sama autosuunnittelija on tehnyt nämä näiden autojen ulkoasun kuin edellisessäkin Anki Overdriveissa. Ja suunnittelijahan on itse asiassa Tron-elokuva, siis tämän uuden Tron-leffan designeri. Kun täältä kattelee, mitä täältä laatikosta löytyy, niin okei. Ohjekirja. Tässä on latausasema. Ja jotain on täällä. Ja puhdistussetti TMS-auton alusta. Tämä on latauspiste. Eli tähän kun laitetaan autot, niin tässä ne sitten latautuvat täyteen virtaansa ja voi pöristellä. En muista täsmälleen, että miten kauan... Mitä täällä on? Tire cleaner. Aha, eli avautuuko tämä? Joo, tämä avautuu ja tässä voi sitten putsata auton renkaita. Pysyvät parempi pito rataan. Niin joo, siis akkukesto. Se oli kohtuullinen, ei mitenkään hirveän pitkä. Sanotaan, että tuntikaupalla ei pysty ajamaan tunnista tuntiin, mutta kyllä sillä nyt ainakin sen yhden illan tai muutaman session huristelee. Tässä on amerikkalainen pistorasia. Tässä on ilmeisesti akkukin sisällä, eli tästä voi sitten ladata autoa. Oletettavasti Suomi-versiossa sitten, eli tämä kun lataa, niin sitten voi pikalatailla autoa. Teorioin en tiedä, mutta olettaisin. Ja Suomi-versiossa on varmaan sitten myös suomalainen pistorasia, kun onhan täällä mukana. Täällä on Britti ja Suomi pistorasia vaihtopaloja. Tässä on siltapalat. Ja täällä on, onko nämä kaiteet? Saattavat olla kaiteita johonkin tosi pärhäköihin kohti, eli voi, tästä voi päätellä, että sen verran on kuitenkin ihmiset ajelleet näillä overdrive-autoilla radalta ulos, että on pyydetty kaiteet. No, kaiteet saatte. Okei, mitä tällaista tavaraa täällä? Ja sitten on tämä lisälaiteboksi. Tänne on näköjään sujautettu yksi lisäauto. Aukeaa jotenkin alun sieltä. Täällä on Nuke. Oi, Nuke. Superauto. Aika. Phantom. Eeppistä. Ja tällaisiahan ne Ankin radat sitten ovat, radan palat. Vinyylistä tehtyjä taipuisia pätkiä, joissa on eri kaistoja ja autot vetää niitä kaistoja. Siellä menee magne. Radat lukittua tämmöisillä kivoilla pikaklipseillä ja magneeteilla toisiinsa. Eli rakentaminen ja purkaminen ja muuttaminen on tosi nopeeta. Ja eli siis tällaisilla, mahtoiko näkyä äsken kuvassa. Tässä on tämmöinen Fast and Furious erikoispätkä, jolla autot ilmeisesti pystyvät keräämään jotain kunnon turboa ja kiittää ja antaa muille autoille sähkölamautuksen. Ja niin, autot tosiaan tietävät, millä kaistalla ne menevät ja ne ennenkin kilpailun alkua ajavat radan läpi ja tallentavat radan muodon muistiinsa. Ja koska radalla itsellään täällä ei mene mitään sähköä, vaan autossa itsessä on akut, niin rata voi olla ihan minkälainen tahansa ja sitä voi laajentaa ihan älyttömästi. En tiedä montako sataa metriä isoksi, sitä vaan sen voi tehdä, mutta isoksi. Ja mukavasti radan päätä. Kaarteita ja suoria ja muuta. Jees.
Eli tällainen setti olisi nyt tulossa ja tarjolla. Sen mitä mä muistelen ekasta Overdriveista ja siitä palautetta, niin tämä lautsisetti, niin tämä ei vielä oikein riitä. Eli vähän niin kuin tavallisetkin autoradat, niin tässä kun tulee kaksi autoa, ihan kaksi autoa on vielä kunnon kilpailu. Kolme autoa on kilpailu, neljä autoa on ihan kunnon kilpailu. Ja sitten voi ajakin sen erinäisiä tunteja, kunnes autot haluavat lataukseen. Mukana tulevat radanpätkät. No, ihan ok, kyllä niillä radan saa tehtyä, mutta lisäpätkät, niitä tarvitaan. Ja ne ei onneksi ollut kauhean kalliita. Eli tämä on erittäin hyvä perussetti. Mutta sitten katsotaan, että minkälaista tällä ajaminen tulee olemaan ja minkälaisia nuo uudet autot on. Että siihen nähden ajovideota tulossa jossain vaiheessa. Nähdään vaanalla.